Roni Peiponen. Teillä on hyvä meininki näyttää olevan reenes. Minkälainen joukkuehenki tuolla HJK:ssa teillä on? No, onhan meillä ihan loistava letkerentämeininki. Tehdään tosissaan, mutta on hauskaa myös. Onhan sekin tärkeä. Minkälaisia tavoitteita tälle kaudelle sinulla on henkilökohtaisesti? No, päästä pelaa totta kai mahdollisimman paljon, mutta enemmän mulla on ehkä tavoitteen siinä arjessa, että saa se hyvä urheilijaelämä oppia ja muutenkin kehittyy jalkapalloilijana ihan niissä pienissä jutuissa. And the last one, yes, rotation right from the beginning. 18 nuori jätkä, niin onko ollut haastavaa murtautua tähän kiistatta Suomen kovimpaan jalkapallojengiin? On. On tosi vaikeet ja eihän mä vielä siihen ole mitenkään pelaavaan kokoonpanon todellakaan murtautunut. Sehän on vielä edessä ja kilpailu kehittää ja mä oon sitä mieltä, että se on hyvä juttu, että on vaikeita ja haasteita. Että ne pistää puskeen eteenpäin ja tuo sitä lisämotivaatiota ja muutenkin on se hyvä juttu. Niin, nyt kun olet tässä joukkueen mukana harjoitellut, oliko huomannut Temmossa jotain eroa verrattuna edelliskausiin ja joudutko tekemään paljon ylimääräisiä hommia pysyäksesi mukana? No, kyllä mä oon sitä mieltä, että kyllä mulla niinku taidot ehdottomasti riittää, että ei se siitä ole. Mutta just eniten ehkä siinä, kun nuoret pelaajat tulee miesten jengeihin, niin että uskoltaa niinku olla se oma itsessä ja tehdä niitä omia juttuja. Että se on ehkä se mun mielestä se iso juttu ja tärkeä juttu. Että kyllä sitä kautta, kyllä siellä niinku, tietenkin jos taidot ei riitä, niin sitten ne ei riitä. Kyllä suurimmalla osalla ne kuitenkin loppupeleissä toivon mukaan riittää. Et enemmän se on tätä henkistä. Aivan. Mites kun olet joukkueen junnu, onko tullut paljon jäyniä kokeneemmilta pelaajilta? No, ei nyt mitään suurempia. Et onneksi toi Teemu Tainio lopetti. Tos, niin en ole itse joutunut kokemaan mitään pahempia. Pallot pitää kerätä aina. Ja liivit ja tetsit sun muut. Mutta ei siinä mitään. Niin, teillä on paljon ulkomaalaisia tuossa jengissä ja reeneeseen kuuluu paljon englantia. Kuinka se englanti sinun suustasi taipuu? No, itsehän mä puhun ihan kauheat englantia. Se on sellaista rallienglantia, että ei niinku paremmasta tietoa, mutta kyllä mä kaiken ymmärrän tosi hyvin. Ja tietenkin nykymaailmassa netin ihmeellinen maailma, että kyllä sitä varmaan kaikki ymmärtää tosi hyvin. En mä hirveän hyvin puhu, jos rehellisiin on. Tai jotakin läppää kumminkin pystyy heittämään. Joo, pystyy. Mielellään jos kahdestaan jonkunkaan puhuu, niin silloin ne ei voi sille nauraa sille Niin, joukkueessa on paljon kokemusta ja kokeneita pelaajia kansainväliseltä kentiltä. Oletko ammentanut jotakin oppia muilta? No, oon mä sivusta kattonut paljon, että mitä muut tekee. Ja ehkä niinku, kyllä muutama pelaaja erityisesti, miten ne elää sitä urheilijaelämää ja oikeasti niinku tekee tavallaan, on niitä omia juttuja, mitä ne tekee ja kaikki. Kyllä, niin kuin, kyllä siitä oppii ja huomaa, mitä se vaatii. Ja sillä missä koulussa muuten opiskelet? Mä oon Pohjois-Aika yhteiskoulu. No, miten olet onnistunut yhdistämään urheilu ja opiskelu? No ihan loistavasti tavallaan, niin kuin, en mä nyt puhu omalta kohdalta sitä, että mä olisin niin hyvä opiskelija, mutta niin kuin koulun puolelta tosi iso kiitos niin kuin Pohjois-Haaka, miten joustavia he on ja kaikki toimii aivan niin kuin loistavasti ruokailusta lähtien siellä. Et mä saan ruokaa, vaikka mä tulisin niin kuin tosi myöhään sinne iltapäivällä, niin keittäjät laittaa sapuskaa ja kaikki pelaa. Et on se niin kuin ihan koulun puolelta ihan mahtava juttu, että kyllä ne mahdollistaa. Se on vaan itsestäänkin, että vaikka kyllähän tämä vie hirveästi aikaa, enkä mä sitä. Mutta kyllä niinku oikeasti jos haluaa opiskella, niin sä voit ihan hyvin niinku opiskella ihan samalla melkein kuin muutkin. Että ei se ole siitäkin. Niin, kuulut tuohon pääkaupunkiseudun urheiluakatemiaan, eli urheaa. Mitä apua tai hyötyä sitä kautta on tullut? No, urheaa avulla mä oon voinut loistavasti yhdistää tuo opiskelu ja jalkapalloilu. Se on tietenkin tosi tärkeää, että ilman sitä ei olisi niin helppoa tuolla opiskelupuolella. Mitäs Roni Peiposen normipäivä sisältä? Minkälainen on normaali päivän rutiini? No, mä herään aamulla, vähän jumppailen, se aamupalaa. Sitten tuun tänne, palaveri, treeni, vähän. Sitten varmaan
mä menen koululle syömään. Sitten mulla todennäköisesti on 1-2 tuntia koulua. Sitten mä oon käynne ja sit illat on aika erilaisia. Se vähän riippuu, mitä milloinkin. Minkälaisia tavoitteita sulla on koko uralla? No onhan mulla. Mä oon itselleni asettanut aika isot tavoitteet, mutta ehkä mä en halua niitä tässä avata enempää. Mutta ehkä se suuri juttu on sitä, että pystyisi nauttimaan siitä jokapäiväisestä tekemisestä ja niin kuin kehittää itseänsä joka päivä. Eikä vaan surffailisi siellä mukavuusalueella. Elämä on kiva, vaan pystyisi vähän ehkä venyttämään niitä rajoja joka päivä ja oppimaan uutta. Niin kuin muutenkin kuin jalkapallossa joka osa-alue. Ehkä se on vähän se. Kiitoksia ja onnea ja menestystä kauteen ja koko uralla. Joo, kiitos paljon.